we are looking through the book of Genesis. Käymme läpi Mooseksen ensimmäistä kirjaa. And we've been looking at the flood of Noah. Olemme tutkineet Noan veden paisumusta. And we saw that this flood was a picture of the cross. Me näimme, että tämä vedenpaisumus oli kuva rististä, kuva ristiä. We saw there were 8 miracles of water in the Old Testament. Me huomasimme, että Vanhassa testamentissa on 8 veteen liittyvää ihmettä. And that these miracles are a picture of the baptism with the Spirit. Ja nämä ihmeet ovat kuvaa vedellä kastamisesta. And that in the baptism, of the Spirit, hengessä kastamisessa, there is destruction. Siinä on samalla myös tuhoutumista. There is the death of the old man. Siinä on vanhan ihmisen kuolema. And there is the creation of a new man. Ja uuden ihmisen luominen. And God began again in the flood. He wiped out the human race because it was so polluted. Tulvassa Jumala aloitti ihmiskunnan uudelleen, koska huomasi kuinka syntinen ihmiskunta oli. And he began again. Hän aloitti uudestaan. So I want to go through a number of points this morning just to finish this subject of the flood. Haluan käydä muutamia pointteja käydäkseni läpi tämän tulvan kokonaan. And I'm going to go through 4 things this morning. Haluan käydä läpi 4 asiaa tästä vedenpaisumuksesta. First, I'm going to talk about the flood as a real event. Ensin aion puhua vedenpaisumuksesta todellisena tapahtumana. Second, I'm going to talk about the flood as a picture of the end of the world. Toiseksi haluan puhua vedenpaisumuksena kuvana maailman lopusta. Thirdly, I'm going to talk about it as a picture of salvation. Ja kolmantena haluan puhua sitä kuvana pelastuksesta. And then finally, I want to talk about Noah. Ja viimeisenä haluan puhua Noasta ja hänen luonteestaan. So first of all, the flood was a real event. Ensinnäkin vedenpaisumus oli todellinen tapahtuma. You know that right up until the 19th century. Tiedätte, että 1800-luvulla asti. Scientists believed in the Bible. Tiedemiehet uskovat Raamattuun. And of course many scientists today believe in the Bible. Ja tietysti edelleen moni tiedemies uskoo Raamattuun. It is not unscientific to believe the Bible accounts. Ei ole epätieteellistä uskoa Raamattuun. And really when scientists talk about the world and the history of the world. Kun tiedemiehet puhuvat maailmasta ja sen historiasta. They all interpret the world from their philosophical position. He tutkivat maailmaa filosofiselta näkökannalta. Now we also do this. Mekin teemme näin. And we see the Bible, see the history of the world through Bible eyes. Näemme maailman Raamatun silmin. But we have to remind ourselves that there is evidence of the flood in the world. Meidän täytyy muistuttaa itseämme, että maailmassa on todisteita tästä vedenpaisumuksesta. The rocks which form our mountains and all around us. Kivet, jotka luovat meidän vuoremme, ovat joka puolella. They were largely, majority of them were laid down by water. Suurin osa vuorista näistä kivistä muodostui vedenpaisumuksessa. Vast layers of, this is going to be hard perhaps for you, but sedimentary deposits, water deposits. Clay, sandstone. Niin kuin maankerrokset syntyivät tässä vedenpaisumuksessa. And the very existence of great fossil beds. Ja myös nämä fossiilit, joita löydämme nykyään, ovat tämän vedenpaisuksen tulosta. Huge animals buried suddenly by water deposits. Suuria, monia suuria eläimiä
jäivät tämän verenpaisumuksen alle ja niistä tuli fossiileja. These are not rare, they're very common in the world. Ja nämä fossiilit eivät ole harvinaisia, ne ovat itse asiassa yleisiä. And fossil deposits are only possible through sudden burial by a flood. Ja fossiilit ovat mahdollisia vain äkkinäisen tulvan kautta vedenpaisumuksen seurauksena. And scientists have very great difficulty in explaining this. Tiedemiehillä on ongelmia selittää näitä fossiileja. Now I am not going to present you pictures and slides of fossils today. En aio teille tänään näyttää kuvia tai slaideja näistä fossiileista. But if you're interested in that, there are many good books written on the subject. Mutta jos teitä kiinnostaa tällainen, fossiileista on kirjoitettu monia mielenkiintoisia kirjoja. And you can research it also, you can find some material on the internet. Voit löytää fossiileista monenlaista tietoa esimerkiksi internetistä. There is much research done by on this subject. Fossiileja on tutkittu hyvin laajalti. And they have found whales. You know, the whales see these great sea creatures. They have found fossils in very high hills, perfectly buried. On löydetty valaan fossiileja todella korkealta niin kuin korkealta maan alueelta, niin kuin korkeista mäistä on löydetty valaan fossiileja. Of course Jesus himself also referred to the flood as a historical event. Myös Jeesus lainasi tätä vedenpaisumusta historiallisen tapahtumana. Now I believe that the flood was a historical event. Uskon, että vedenpaisumus oli historiallinen tapahtuma. I believe it changed the climate of the earth. Uskon, että se muutti maapallon ilmastoa. I don't believe that we can understand perfectly how our climate has come about. En usko, että tiedämme tarkalleen, miten meidän ilmastomme täällä maapallolla on muodostunut. But I believe that when the flood occurred, the climate of the planet changed. Mutta uskon, kun vedenpaisumus tapahtui, että maapallon ilmasto muuttui tässä. Again, there are books written on this, and you can research it. Ja tietysti tästä aiheesta on kirjoitettu kirjoja ja voit etsiä tällaisia kirjoja, jos kiinnostaa. But I believe that the rainfall and things that we see around us now, rainfall began after the flood. Sadekaudet alkoivat vedenpaisumuksen jälkeen. And also seasons, winters, springs, summer and autumn. Ja vedenpaisumuksen jälkeen alkoivat varmasti myös niin kuin vuodenajat. It's possible that the Earth's axis was tilted at that time. Voimme myös ajatella, että tässä kohtaa maapallon akselit ikään kuin kääntyvät ympäri. Because that would be the beginning of seasons. Koska tästä alkaisi vuodenajat tämän vuoksi. Of course, all these events are so big that you need to believe in God first. Nämä ovat niin suuria tapahtumia, että ymmärtääkseen näitä täytyy tietysti ensin uskoa Jumalaan. A scientist who does not believe in God looks at the world and has only got to look for natural explanation. Tiedemies, joka ei usko Jumalaan, tutkii maailmaa vain niin kuin luonnollisilla, ei yliluonnollisen kautta, vaan niin kuin luonnollisella tavalla, etsii luonnollisia selityksiä. But the believer knows that God is also involved in this, in the history of the world. Mutta uskova voi ymmärtää, että totta kai Jumala on mukana maailman kaikissa tapahtumissa. The flood was triggered by an act of God. Vedenpaisumus tapahtui Jumalan päätöksestä. And also it changed the world not only in the climate. Se muutti maailmaa, ei ainoastaan ilmastoa. We have said already that we believe that demonic powers were bound in that time. Puhuimme aikaisemmin, että uskomme, että demoniset voimat niin kuin hautautuivat tämän vedenpaisumuksen seurauksena. Some of the forces of evil at that time
are not in this world today. Ja jotkut nämä voimat, pimeyden voimat, joita oli ennen verenpaisumusta, ei ole enää täällä nyt. It's very hard for us to imagine what the world was like in those days. On erittäin vaikea kuvitella, minkälainen maailma oli ennen verenpaisumusta. It is interesting to note that in the book of Revelation. On mielenkiintoista, että ilmestyskirjassa, the last book of the Bible, yeah, that there is one of the things that will happen in the end times is the release of demons. Että ilmestyskirjassa siis puhutaan, että yksi viimeisen ajan tapahtuma on se, että demonit päästetään vapaaksi. And you can read about that in chapter 9 of Revelation. Voit lukea tästä ilmestyskirjan 9. luvussa. And even there are demons, it says in the Bible, bound in the river Euphrates. Niin kuin Efratiossa on näitä niin kuin demoneja haudattuna. It says there are three great demons bound in that river. Siellä sanotaan, että siellä on kolme suurta demonia. And that at the end times they will be released. Ja että lopun aikoina nämä kolme demonia vapautetaan joista. And they will bring the world to the final war. Ja tämä tuo maailman lopulliseen sotaan. Now, what do we learn from this? The flood is a real event. Mitä opimme tästä vedenpaisumuksesta, kun tarkastelemme sitä todellisena tapahtumana? This is quite consistent with world history. Tämä on aika jatkuvaa maailman historiassa. World history is not a steady development. Maailman historia ei ole niin kuin tasaista jatkuvaa kehitystä. This is what we find in the Bible, in the book of Revelation, in the book of Genesis. Tämän voimme huomata Raamatussa, ilmestyskirjassa ja Mooseksen ensimmäisessä kirjassa. The history of the world is suddenly changed by big events. Voimme huomata, että maailman historia muuttuu yhtäkkiä monen suuren tapahtuman seurauksena. And that's what the Bible teaches and that's what we expect in the future. Tätä Raamattu opettaa meille ja tätä voimme odottaa tulevaisuudessa tapahtuvan. And you can look in history, it's the same in history, in human history. Tätä samaa, näitä suuria tapahtumia on myös, voidaan huomata ihan ihmishistoriassa. When I look at the history of the 20th century, kun katson 1900-luvun historiaa, I see big events that change the history of the world. Näen suuria tapahtumia, jotka muutti maailman kulun. Big revivals. Herätyksiä, suuria herätyksiä. Wars. Suuria sotia. Financial collapse. Niin kuin finanssiromahduksia. Sicknesses. Sairauksia. Like the flu epidemic in 1919. Eli 1990-luvun niin kuin tämä sairausjakso. But then I look at my personal life and your personal life. Mutta sitten katson omaa ja sinun niin kuin omaa elämää. My life has got some big changes in it. Minun elämässäni on suuria muutoksia tapahtunut. When I was born, that was kun synnyin. That was a shock. Se oli iso tapahtuma kuin synnyin. Se oli shokki. But so will be my death. Mutta niin tulee olemaan myös kuolemani. I will die one day. Tulen kuolemaan jonain päivänä. And people don't like to think about dying. Ihmiset eivät halua ajatella ja puhua kuolemasta. Because it changes everything. Koska kuolema muuttaa kaiken. And great men of the earth, politicians, presidents, they don't seem to think about dying. Maailman niin sanot, isot henkilöt, presidentit, hallitsijat, eivät tunnu ajattelevan tätä kuolemaa. But they will die. Mutta hekin tulevat kuolemaan. And then there are big events in our personal life. Mutta sitten on myös suuria tapahtumia meidän omassa elämässämme. There will be a day perhaps when you will we have met the Lord. Esimerkiksi päivä kun saamme kohdata Herran. Conversion is a big event when we are converted. Kun tulemme kääntymykseen, kun saamme tulla uskoon, se on valtava tapahtuma, suuri tapahtuma. Baptism with the Spirit changed my life completely. Hengen kaste, Pyhän Hengen kaste muutti elämäni kokonaan. Things have happened in my life that have been very big sudden events.
Elämässä on tapahtunut monia äkkinäisiä suuria tapahtumia. So the flood was a real event. It corresponds with reality. Tulva tai vedenpaisumus oli suuri tapahtuma, joka nähdään tänäänkin erilaisista todisteista. Now, let's go to the second point. Mennään toiseen kohtaan. The flood is a picture of the end of the world. Vedenpaisumus on kuva maailman lopusta. Can you read for me 2 Peter chapter 3 verses 3-7? Toinen Pietarin kirje, 3. luku, jakeesta 3, jakeeseen 7. Ennen muuta tietäkää se, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheinen pilkkaaja, jotka valtavat omien himojensa mukaan. He sanovat, missä on lupaus hänen tulemuksestaan. Onhan siitä lähtien, kun isät nukkuivat pois, kaikki pysynyt ennallaan luomakunnan alusta asti. Tieteen tahtoen he eivät ota huomioon, että taivaat, samoin kuin maa, joka on tehty vedestä ja veden kautta, olivat ikiajoista olemassa Jumalan sanan voimasta. Ja että niiden kautta silloinen maailma tuhottiin vedenpaisumuksessa. Mutta samalla sanalla on nykyiset taivaat ja nykyinen maa säästetty tulelle. Niitä säilytetään jumalattomien ihmisten tuomion ja kadotuksen päivää varten. And you notice here that people have this hope that things will continue the same. Tässä huomaamme, että ihmiset toivat, että asiat jatkuisivat samallaan ennallaan. Because if there was no flood, koska jos vedenpaisumusta ei olisi ollut, there is no judgment. Ei olisi tuomiota. If there is no God, there is no judgment. Jos ei ole Jumalaa, ei ole tuomiota. But the Bible teaches there is an end coming, an end of the world. Mutta Raamattu opettaa, että on tulossa loppu, maailman loppu. And part of the desire of the unbelieving world is that there be no judgment. No God is good for them if there is no judgment. Jumala ei halua, että olisi tuomiota. There must be a judgment day. Mutta on pakko olla tuomion päivä. And Jesus himself said, as it was in the days of Noah, so it will be in the days of the Son of Man. Niin kuin oli Noan päivinä, niin on oleva ihmisen päivinä. And he said in Luke's Gospel chapter 17 that it will be the same and they will be eating and drinking. Maailman lopun ajat tulevat olemaan niin kuin Noan päivinä. And they will be eating and drinking. Tulee olemaan syöminkiä ja juominkiä. Until the flood came and destroyed them. Ennen kuin vedenpaisumus tuli ja tuhosi tämän. Now, the end of the world is something so big we can't imagine it. Maailman loppu tulee olemaan jotain niin suurta, että emme pysty kuvittelemaan sitä. But the history of the rocks tells us that the world has changed suddenly. Mutta voimme huomata maasta vuorista, että maapallo on muuttunut vedenpaisumuksessa nopeasti. According to scientists, tiedemiesten mukaan. There have been 5 major extinctions. On ollut 5 suurta niin kuin sukupuuttoa. Through floods. Vedenpaisumusten kautta. Asteroids hitting the earth. Meteoriittien törmäyksen seurauksena. And volcanoes. Tulivuoren purkauksen seurauksena. All kinds of things. Monien asioiden seurauksena. The truth of Genesis chapter 1 to chapter 9 means that there is a creator. Mooseksen kirjan huomaamme totuuden, että ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisestä luvusta 9. lukuun. Means there is a creator. Huomaamme, että maailmalla on luoja. And that means everything belongs to God. Ja näin voimme huomata, että kaikki täällä on Jumala. And the truth of a flood means that one day God will judge the world as he has in the past. Vedenpaisumuksen totuus kertoo, että on tulossa loppu, on tulossa tuomion päivä. So that's the second point. The end of the world is coming. There's going to be a judgment day. Toinen pointti tässä puheessani on, että on tulossa viimeinen päivä, on tulossa lopun aika, tuomion päivä. And of course
Even in the church there is a questioning of the coming judgment. Jopa seurakunnassa on niinku tämä viimeisen päivän kyseenalaistamista. For example, there are people who say there is no hell, there is only annihilation. Jotkut eivät edes usko helvettiin. Yeah, you got that word. It's that people believe that one day we will become nothing. Jotkut uskovat, että jonain päivän me katoamme, emme enää ole mitään. This is not a biblical teaching. Tämä ei ole raamatullista opetusta. In fact, it's what the world believes. Tämä on juuri sitä, mitä tämä maailma uskoo. I have talked to unbelievers. Olen jutellut epäuskoisille. And if they say to me, oh, I don't believe I will be anything when I die. That's what they believe. Monet tällaiset ei uskovat, että he eivät tule olemaan enää mitään kuoleman jälkeen. He katoavat. They believe they should eat, drink and enjoy this life because afterwards there's nothing. Monet ei uskovat, että tulisi juoda, viettää hyvää aikaa, hankkia nautintoa, koska kuoleman jälkeen ei enää ole mitään. So when you say there's just destruction and annihilation, you don't exist anymore. Jos uskoo, että on niin kuin tuhoutuminen ja katoaminen kuoleman jälkeen. They say, good, that's what I believe. He uskovat siihen. Adolf Hitler. Hitler. He's free. Hän on vapaa. He did those terrible things. Hän teki kauheita asioita. Died and then one day will be destroyed. Mutta kuoli ja kuoleman jälkeen hän vain katoaa. Hän ei joudu tuomiolle. That's what the world believes. Näin maailma uskoo. But the Bible reveals. Mutta ei Raamattu paljastaa. There is a judgment. Että tulee tuomion päivä. And there is a heaven and there is a hell. Ja että on olemassa taivas ja helvetti. And there are consequences of our actions. Ja teollamme on seurauksia. Now, so that's the flood. First of all, the flood was a real event. Ensinnäkin tulva. Tai verenpaisumus oli todellinen tapahtuma. The flood was a picture of the end of the world. Verenpaisumus oli kuva maailman lopusta. And the flood, the third point, the flood is a picture of salvation. Ja kolmas asia, verenpaisumus on kuva pelastuksesta. This flood was sent because of the sin of human beings. Tämä verenpaisumus tuli ihmisten syntien tähden. There is no sin in this world except in human hearts. Tässä maailmassa ei ole syntiä muuta kuin ihmisten sydämissä. This world could be a paradise if human beings were good. Tämä maailma, meidän maailmamme voisi olla paratiisi, jos täällä ei olisi yhtäkään ihmistä. You know, it's summertime. On kesä. It's beautiful. There's harvests. It's a wonderful time. This day we live in today. Tänään on kaunis päivä, on kesä, kaunis päivä. We have summer. On kaunis kesä. We have fruits growing on the trees. Hedelmät ja kasvikset kasvavat ja beautiful mountains, sea, beaches. Kauniita vuoria, kauniita rantoja. But just a few miles from here. Mutta vain muutaman mailin päässä täältä. There is war. On sota. There is destruction. On suurta tuhoa. There is death. Siellä on kuolema. There is bloodshed. Siellä on verenvuodatusta. Why? Miksi? It's not in the clouds, it's in the heart of very few men. Mistä tämä johtuu? Se ei ole pilvien vika tai tämän maailman vika, vaan se on meidän ihmisten vika, muutaman ihmisen vika. And the flood was sent because of the evil of the human heart. Ja verenpaisumus siis lähetettiin, koska ihmisten sydämet olivat täynnä pahuutta. The message of the Bible is that the problem of every human being is their nature. Raamatussa opetetaan, että jokaisen ihmisen ongelma on heidän oma luonteensa. We have the nature of sin. Meillä on niin kuin taipumus syntiin. Jesus said this to Nicodemus, what is born of the flesh is flesh. Jeesus sanoi Nikodemukselle, että mikä on tullut lihasta on lihaa. Nicodemus, you are a religious man. Nicodemus, olet uskonnollinen mies. But religion can't save you. Mutta uskonto ei voi pelastaa sinua. Because religion is just covering up the nature.
koska uskonto vain peittää sinun todellisen taipumuksesi ja luonteesi. God didn't give us religion. Jumala ei antanut meille uskontoa. God gave us the spirit of transformation. Vaan hän antoi meille muutoksen hengen. And he can give us a new nature. Hän voi antaa meille uuden luonteen. And this is the whole point that there is a miracle of God that changes the nature of a human being. On olemassa ihme, joka muuttaa meidän ihmisten luonteen, muuttaa meidät. That which is born of the flesh is flesh. Mikä on syntynyt lihasta, on lihaa. And that which is born of the spirit is spirit. Ja mikä on syntynyt hengestä, on henki. Jesus said, you must be born again. Jeesus sanoi, että sinun on synnyttävä uudestaan. Of water and of the spirit. Vedestä ja pyhästä hengestä. And what he's talking about is a baptism of water, a baptism of spirit. Hän puhuu vedellä veren kasteesta ja pyhän hengen kasteesta. The elements that God has given to us to be changed. Nämä ovat asioita, jotka Jumala on antanut meille, jotta voisimme muuttua. And these elements are so powerful, a new heart. Nämä ovat todella voimakkaita keinoja. Some uusi sydän. In Ezekiel 36 it says a new heart I will give to you. Hesekielin 36. luvussa Jumala sanoi, että hän antaa uuden sydämen. That's a huge promise. Se on suuri lupaus. It's the promise that God will change the way we think, the way we live. My very nature. Jumala muuttaa sydämeni. Hän muuttaa ajatuksen, hän muuttaa sen, miten minä elän, luonteen. The flood of Noah changed the world. Vedenpaisumus muutti maailmaa. And the world became clean again. Ja maailmasta tuli uudelleen puhdas. And by the work of the Holy Spirit. Ja pyhän hengen työstä. We can begin our lives again with a clean sheet of paper. Voimme aloittaa elämämme kuin uudelta paperilta. This is the promise of Jesus. Tämä on Jeesuksen lupaus. And the flood is a picture of salvation because it is the picture of a new beginning. Vedenpaisumus on kuva pelastuksesta, koska se on kuva uudesta alusta.